Aleksander Semjonov. No, siinä meni nyt 1 ja 2 sekaisin. Mutta väliääkö hällä? Rangaistus joka tapauksessa. – 30 minuuttia tietää sitä ja se tulee sitten tästä se rangaistus näköjään. Eli Nisivic selvisi omasta koukkimisestaan ilman rangaistusta. Aleksander Semjonov saa rangaistusaitioon. Niin, 30 minuuttia. Se on huonollakin matematiikalla jo 1,5 erää, että paukahtaa rangaistuksia. Tämä on kyllä todella epämiellyttävää, että tämä porukka viskelee tänne kaiken näköistä rojua. Ja nyt siellä on ilmeisesti jo kolikoitakin jäällä ja kaikkea muutakin. Nyt tässä on se vaara kyllä, että tämä ottelun jatko on vaarassa, koska tämä on juuri sitä, mitä pitäisi jollain ihmeen ilmeellä saada tämä porukka kuriin. Ettei tätä rojua heitellä tänne. Nyt sieltä kamaa alkaa tulla lisää taas jäälle. Kuten sieltä studiosta todettiin, niin se, että Latvialla on loistavat kannattajat, niin nyt he ovat näyttäneet kyllä sen niin huonon puolensa tässä ja varmasti varmistaneet sillä myöskin sen tosiaan, että seuraavan kerran kun keskustellaan mahdollisista arvokisoista Latviaan, niin isoja kysymysmerkkejä nousee esiin. Ja porukka pitää jollain tavalla saada pidettyä kurissa riippumatta siitä, mitä mieltä katsojat mistäkin asiasta ovat. Taas ollaan siinä tilanteessa, missä jo avauserän aikana. Mikäs nyt neuvoksi hyvät erät? Tässä on hyvät neuvot tarpeen. Paikalliset panimot tuotteita on varmaan nautittu sen verran tässä vaiheessa. Nyt pitäisi vain järjestelmistä olla tarkempana ja pistää ihmisiä pihalle, jotka heittelee kamaa jäällä. Kyllä on niin törkeetä, että pelaajallakin